asti. Eli ainoastaan ne muutamat huippuyksilöt, heidän merkitys korostuu. Se, joka pärjää, se menestyy. Mitä tapahtuu sille massalle? Niin, no se, jos ajatellaan pyöräilykisaa, niin totta kai sen kärkijoukon etumatka suhteessa siihen keskiryhmään kasvaa, mutta myöskin se keskiryhmä on pärjännyt paremmin. Entäs ne, jotka eivät edes pääse kisaan, joilla ei ole varaa edes sitä pyörää hankkia? Kilpailu käynyt kovemmaksi. Kyllä, mutta myöskin ihmisten hyvinvointi on kasvanut monien eri alojen, paitsi sisällä myöskin niiden välillä. On palkat on kasvanut, siis tuottavuus on kasvanut ja se on tarkoittanut useimmille myöskin hyvinvointia. Ja sitten ne erot, se on totta. Osa on nimenomaan pudonnut. Suomessa ei ole vieläkään minimipalkkalakia. Se on ihan taloudellinen lainalaisuus, että kaikki ei voikaan nousta samaan malliin. Ei samaan malliin, vaan se, että se on ihan tosiasia, tutkittu tosiasia, että mitä pienemmät tuloerot, sen paremmin se yhteiskunta pärjää. Sen enemmän siinä esimerkiksi luovuutta on. Mä oon ihan samaa mieltä siitä, että köyhyys on ongelma. Mutta sitä ei ratkaista ainoastaan sillä, että jotenkin näitä tulonsiirtoja niille, jotka on kaikista heikommassa asemassa, lisättäisiin, vaan tarvitaan toimenpiteitä sille, että ne ihmiset saadaan pois sieltä köyhyydestä, takaisin työn syrjään kiinni. Kerro mulle, miten minä pääsen tästä köyhyydestä? Kaikki leikkaukset on kaikista pienintulosimmilta, kunnan työntekijöiltä, sairaanhoitajilta, jotka tekee todella raskasta työtä, vastuullista työtä. Kaikki kohdistuu kaikista rankimmin just nimenomaan niihin pienempiä palkkoja saaviin. Lomarahat leikataan, niin se tekee yksinhuoltajalle sen, että lapselle ei ostetakaan kenkiä. Niin kyllä nämä tietysti valtion talouden tervehdyttämisen talkoot on varmasti semmoinen, mihin kaikki on joutuneet tavalla tai toisella osallistumaan. Miksi minä joudun niitä talkoita maksamaan? Miksi se leikataan minun perustoimeentulosta, niin siitä minimistä? Siis mä oon yrittänyt kaikki mahdolliset. Mulla on aika vilkas mielikuvitus, mä oon keksinyt aina uuden suunnan. Mä oon ollut yrittäjänäkin. Minkä yrittäjä? Frances-yritys. Siinä tuli siis kummankin meidän mun silloisen puolison ja mun sairaavat. Ja mä osaan pienellä tulla toimeen. Mä tuun niin pienellä toimeen, että se ei ole tottakaan, sitä ei moni usko. Mun äiti, joskus hän mainitti, ei ollut taas talossa muuta kuin vehnäjauhoja, suolaa, vettä kaivossa. Hänellä oli siitä tajuttava ateria. Mä elän sitä samaa todellisuutta. Montakymmentä vuotta. 40 vuotta sen jälkeen. Ja kaikkeni on yrittänyt. Mutta sulla on ollut myös mahdottomia, aivan itsestä riippumattomia vastoinkäymisiä terveydessä. Yleisimmin. Kyllä. Ne vastoinkäymiset ovat itsestä riippumattomia. Kyllä, mutta se, erityisesti se, mitä tulee terveyteen, niin silloin ei voi sanoa toiselle, että omalla ahkeruudella ja osaamisella on merkitystä. Ei kerta kaikkiaan voi. Ja silloin... Mä oon hyvin vakuuttunut siitä, että no ensinnäkin lääkäri sanoi mulle, että stressi on yksi pääsyy näihin mun sairauksiin. Mä oon ollut liian tiukilla. Ja mä oon nimenomaan taloudellisesti ollut liian tiukilla. Se, että jos joka ikisen sentin joutuu miettimään, että pystynkö mä ostamaan lapselle maitopurkin. Niin, tai missä kaupassa mä voin käydä, koska mulla ei ole varaa siihen bussilippuun. On pakko suunnitella sillä tavalla, että liian pitkälle suunnitella. Ikinä ei ole varaa yhteenkään pieneen löysäilyyn. Ja kyllä ihminen tarvitsisi niitä helpotuksen hetkiäkin. Aivan varmasti. Mun mielestä poliitikot on vastuussa siitä. Joka ikinen poliitikko on vastuussa siitä, että ne kaikista pienintuloiset oikeasti otetaan huomioon. Mä haluaisin haastaa sut yhteen juttuun. Kato Kelan sivuilta, paljonko on perustoimeentulotuki.
sinun ikäiselle, sinun tilanteessa olevalla ihmisellä. Laske, kauanko sä sillä rahalla elät. Mihin sulla se raha menee? Tartun tähän haasteeseen. Tässä on monta semmoista asiaa, mihin ehkä niin kuin poliitikko sanoo, että nyt niin kuin, tai jotenkin, että voisi yrittää ihan hyvin vakuuttaa siitä, että mitä hallitus on yrittänyt tehdä, mutta jotenkin se, miten mä ymmärrän sun tilannetta se. Ja musta tuntuisi se ihan älyttömän kornilta tässä nyt sanoa, että hallitus on tehnyt sitä ja tätä, jos on inhimillinen hätä. Niin, että mitä varten hallitus on leikannut kaikista köyhimmiltä? Koko ajan kaikki, myöskin se tupakkaveron nosto. Mä en polta, en käytä alkoholia, kyllä. Mutta nämä koskee kaikista korkeimmin, nimenomaan niihin kaikista köyhimpiin. Ruuan alvi on Suomessa niin korkea, että siis se suoraan sanoen hirvittää. Mitä varten ruuan, terveellisen ruuan alvi on korkea? Miksi sitten taas toiset pystyy lennättämään miljoonansa Panamaan verottajan ulottumattomuun? Siis se lisäisi hyvinvointia, jos ne kaikista köyhimpien tulot kasvaisi, niin joka ikinen sentti siitä menee kulutukseen, kotimaiseen kysyntään. Se on se, mikä nostaisi tämän yhteiskunnan. Niin. Se on mun mielestä myöskin kaikista tärkein asia, että useampia ihmisiä saadaan nostettua sieltä köyhyydestä edes osittain, toivottavasti kokonaan takaisin työn syrjään kiinni ja sitä kautta heille parempia ansioita. Se on ainut tapa keskittyä työllisyyspolitiikkaan ja työllistämistoimenpiteisiin, jotta me saadaan yhä useampi ihminen työn syrjään kiinni. Se on kaikista tärkein asia. Mutta sitten myöskin mä ymmärrän kovasti sitä. Kyllä tekemätöntä työtä on maailmassa vaikka millä mitalla. On, mutta kukas on. Maksaa palkan? Kyllä, yrittäjät. Ne, jotka riskin ottaa, niin ne maksaa palkan. Ja se maksaa niin pienen palkan, että sillä ei elä, jäädään sosiaalituelle. Niin, no nyt tullaan ehkä näihin yksittäisiin vaihtoehtoihin, millä tavalla niitä tavallaan kannustinloukkoja ja pullonkauloja pystytään ratkomaan. Se, että on matala palkkatöitä, niitä tarvitaan toki lisää, mutta tarvitaan myös semmoisia siltoja. Tarvitaan siltoja, jotta sitten yhteiskunta voi ikään kuin, kun nyt esimerkiksi on tämä työttömyysturvan suojalisä. Eli jos otat pätkätyötä vastaan, niin voit tietyn euromäärän tienata ilman, että se sitten tulee tukien menetyksenä takaisin. Siis se on tärkeä toimenpide. Se toimii työttömyysturvan suhteen, mutta ei asumistuen. Kyllä. Ei toimeentulotuen. Kyllä. No sitten taas. Iso ja erilainen keskustelu on myöskin se, että millä tavalla tätä meidän sosiaaliturvaa ja sitä koko himmeliä pitäisi uudistaa. Se, että me saadaan byrokratiaa yksinkertaistettua, että ihmisellä mene kaikki voimavarat siihen, että se hakee yhteiskunnalta sitä tukoa. Mutta myöskin se, että se säällinen toimeentulo olisi silloin turvattu, kun ihminen tarvii sitä yhteiskunnan tukea, joka on tilapäiseksi tarkoitettu. Kaikkea tätä pitää uudistaa, mutta paras keino köyhyyden lievittämiseen ja sen poistamiseen on se, että saadaan ihmisiä takaisin työn syrjään kiinni. Mullakin yhäkkiä olisi haluja. Tänä aamuna terveydenhoitaja kysyi, että ihanko totta sinä vieläkin haluat yrittää? Etkö se jo keskeytä sitä kuntoutusta? Ootko sä onnellinen? Kyllä mä oon. Sä teet työtä, mitä sä haluat ja kyllä mä tunnen suurta intohimoa tätä työtä kohtaan. Ja mä koen, että mä pärjään tässä politiikan toimintaympäristössä. Mutta se ei ole välttämättä ainut asia loppuelämää ajatellen, mitä voi tehdä. Mutta toistaiseksi mä oon siihen sitoutunut. Ja äärimmäisen kiitollinen siitä, että mulla on mahdollisuus tehdä sitä. Mä oon myöskin terveydestä ja läheisistäni ihan äärimmäisen kiitollinen, koska ilman niitä niin elämässä on varmasti ollut monta tilannetta, missä en olisi pärjännyt ilman sitä apua ja tukea. Entä sinä? Ulkoisista asioista huolimatta, niin koetko sä olevasi onnellinen?
No ei kivut hellittäisi. Kyllä, kaikesta huolimatta. Minulla on ihanat lapset, jotka jotenkin on pääsemässä johonkin elämän syrjään kiinni. Mutta kyllä tämä talous rasittaa niin paljon, että ne onnen hetket on liian harvassa.